Tämän pyhäpäivän evankeliumiteksti on Johanneksen evankeliumin luvussa 6. Jeesus lähti Galilean järven eli Tiberian järven toiselle puoleen. Häntä seurasi suuri väkijoukko, sillä ihmiset olivat nähneet tunnusteot, joita hän teki parantamalla sairaita. Jeesus nousi vuoren rinteelle ja asettui opetuslapsineen sinne istumaan. Juutalaisten pääsiäisjuhla oli lähellä. Jeesus kohotti katseensa ja näki, että suuri ihmisjoukko oli tulossa. Hän kysyi Filippukselta, mistä voisimme ostaa leipää, että he saisivat syödäkseen? Tämän hän sanoi koetellakseen Filippusta, sillä hän tiesi kyllä, mitä tekisi. Filippus vastasi, 200 denaarin leivistä ei riittäisi heille edes pientä palaa kullekin. Silloin eräs opetuslapsi, Simon Pietarin veli Andreas, sanoi Jeesukselle, täällä on poika, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta miten ne riittäisivät noin suurelle joukolle? Jeesus sanoi, käskekää kaikkien asettua istumaan. Rinteellä kasvoi rehevä nurmi ja ihmiset istuutuivat maahan. Paikalla oli noin 5000 miestä. Jeesus otti leivät, kiitti Jumalaa ja jakoi leivät syömään asettuneille. Samoin hän jakoi kalat ja kaikki saivat niin paljon kuin halusivat. Kun kaikki olivat kylläisiä, Jeesus sanoi opetuslapsilleen, kerätkää tähteiksi hänet palaset, ettei mitään mene hukkaan. He tekivät niin ja 5 ohraleivästä kertyi vielä 12 täyttä korillista palasia, jotka olivat jääneet syömättä. Kun ihmiset näkivät, minkä tunnusteon Jeesus teki, he sanoivat, tämä on todella se profeetta, jonka oli määrä tulla maailmaan. Mutta Jeesus tiesi, että ihmiset aikoivat väkisin tehdä hänestä kuninkaan, ja siksi hän vetäytyi taas vuorelle. Hän meni sinne yksin. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Pyydän sinua miettimään elämästäsi jonkun suuren ongelman. Jonkun haasteen, jonka keskellä elät tai tulet elämään. Jonkun suuren, sanotaan sitä tänään näläksi. Evankeliumi kertoi meille, että Jeesusta seurasi suuri väkijoukko. Jeesus ja opetuslapset olivat lähteneet asumattomalla seudulle. He halusivat olla rauhassa ja siitäkin huolimatta heitä seurasi suuri 5000-päinen joukko. Miksi? He olivat kuulleet ja nähneet Jeesuksessa jotakin niin tärkeää, että paikalle oli matkan pituudesta ja vaikeudesta huolimatta pakko päästä. Ei heitä oltu sinne houkuteltu, pyydetty, kutsuttu. Nämä vain seurasivat. Halusivat olla siellä, missä Jeesus on. Halusivat kuulla Jeesuksen sanoja. Halusivat tuoda sairaansa ja rakkaansa Jeesuksen luokse. Ja jotakin siitä matkasta kertoo sekin, että tuolle matkalle oli lähdetty eväitä. Vaikka jokainenhan meistä tietää, että kaikilla retkillä, pitkilläkin, parasta ovat eväät. Mutta näiden innostus oli niin suuri, että matkalle oli lähdetty, oli pakko päästä, tuosta noin vain. Ja kuitenkin, kun tämä luku päättyy, sitä me emme äsken kuulleet, loppu on järisyttävä. Paljon kansaa lähti. Mutta kun vatsat olivat täynnä ja Jeesus oli saanut pitää oman raamattotuntinsa loppuun saakka, niin mitä jäi kaikesta 5000 jäljelle? Vain Jeesuksen kysymys, tahdotteko tekin mennä pois? Paljon lähti siis ihmisiä seuraamaan, mutta kun heidän uteliaisuus tai välitön tarve tai uutuuden viehätys tai alkuinnostus oli tyydytetty, niin paljon ihmisiä lähti pois. Ketkä jäivät jäljelle? Ne, jotka yhä edelleen tarvitsivat Jeesusta, jotka tarvitsivat Jeesuksen läsnäoloa. Ja siksi tämä teksti aivan ensimmäisenä kysyy meiltä nyt. Eihän meidän elämässä tule sellaista tilannetta tai hetkeä, jolloin me ei enää omassa yltäkylläisyydessämme tarvita Jeesusta.
Nimittäin uskon ja epäuskon taitekohta, se on siellä, missä meillä ei enää ole Jeesukselta mitään saatavaa. Näethän sinä aina sen, että ei Jeesukselta lopu annettava. Ei hän lähde pois meidän luotamme. Jeesus kohotti katseensa ja katseli sitä suurta väkijoukkoa. Ja sitten hän kysyi Filippukselta, mistä me voisimme ostaa leipää, että nämä saisivat syödäkseen. Nyt ei ole kyse siitä, että parannetaan sairaita tai tehtäisiin jotain suuria ihmettekoja. Ei Jeesus ollut aloittamassa mitään hienoa opetusta siinä tai kertomaan vertausta, vaan nyt huomio keskittyy tähän arkiseen kysymykseen. Onhan meillä messun jälkeen kunnon kirkkokahvit siellä tarjolla? Ja kuka tämän käytännöllisen ja arkisen kysymyksen kysyy? Opetuslapset eivät siinä ala ruokaa kyselemään, eikä kukaan sieltä kansanjoukosta huikkaa ja kerro, että nyt täällä alkaa olla nälkä. Ei vaan Jeesus. Jeesus ei vain vastaa päivän raamattuopetuksesta, vaan hän vastaa myös niistä kirkkokahveista. Ja tämä on tärkeä opetus. Nimittäin näin se, ystävät, usein on. Voi olla, että sinä ja minä luulemme, että Jeesus on vain kiinnostunut niistä hengellisistä asioista, mutta ei näistä maallisista. Että Jeesus puhuu vain iankaikkisuusjuttuja, mutta ei tämänpuoleisia. Ja kyllä varmasti se painopiste onkin siinä hengellisessä elämän leivässä. Jeesus on hän, joka antaa iankaikkisen elämän leivän, mutta kuka oli hän, joka opetti meidät rukoilemaan, anna meille meidän jokapäiväinen leipämme? Jeesus. Kyllä meidän Herramme on kiinnostunut meidän jokapäiväisistä tarpeistamme. Ei hän niitä väheksy tai ylenkatso. Meidän ruumiimme tarpeita. Oli sitten kyseessä elannon hankkiminen mielekkäässä työssä tai opiskelussa, tai fyysinen tai henkinen hyvinvointi, tai ystävän tai elämäntoverin löytäminen. Siksi muista, että jo ennen kuin sinä ehdit huomata sitä omaa ongelmaasi, huoltasi, nälkääsi, leivän tarvetta, Jeesus sen jo tietää ja tuntee. Hän tälläkin hetkellä miettii sopivaa ratkaisua sen sinun nälkäsi kohdalle, jonka pyysin alussa miettimään. Mutta se on merkillinen se tapa, millä Jeesus näitä meidän ongelmiamme ratkoo. Nimittäin evankeliumissa hän kysyy Filippukselta apua ongelmaan. Mistä voisimme ostaa leipää, että nämä saavat syödä? No Filippus tietää hyvin, ei ruokaa ole saatavissa. Nyt ollaan tehty matka asumattomille seuduille. Siinä on 12 opetuslasta, mutta yhdeltä Filippukselta kysytään. Nyt olisi Filippuksella mahdollisuus loistaa. Toiset opetuslapset katsovat Filippusta, Jeesus katsoo Filippusta, lähimmät ihmiset siitä kansasta katsovat Filippusta. Filippus, sano nyt meille, miten ruokahuolto saadaan toimimaan. Ootko sinä joskus ollut samanlaisessa tilanteessa? On tuntunut siltä, että Jeesus olisi niin kuin ikään kuin esittänyt sinulle pyydön hoitaa joku homma. Oot tajunnut, että joku asia on nyt sinun vastuullasi ja sinun täytyy se ratkaista ja selvittää. Joku tilanne työssä tai elämässä. Miten tuota ihmistä autetaan? Tai miten saadaan sopu näiden kahden välille, niin heidän kesken? Tai miten saadaan ihmiset ja varat tämän tai tuon homman tai projektin toteuttamiseen? Ootko tuntenut tällaista vastuuta ja taakkaa harteillasi? Kun yhtäkkiä tuntuu, että täytyisi ratkoa ihan mahdoton yhtälö. Ja on niin, että et tunne ainoastaan toisten ihmisten vaatimuksia harteillasi, et toisten kristittyjen velvoittavaa katsetta, vaan tuntuu siltä, että itse Jumala painaa päälle ja vaatii, tee sinä se, se on nyt sinun vastuullasi, tee sinä se. Ja mitä Filippus tekee? Mitä hän vastaa? 200 denaarin leivistä ei riitä heille edes pientä palaa kullekin. Filippus on tiukassa paikassa. Ja hän alkaa laskea euroja ja miettiä,
että kuinka monta ruispalaa saataisiin ostettua, jos olisi tällainen huikea summa kuin 200 denaaria kasassa, sellainen 8 kuukauden palkka. Inhimillistä järkeilyä, mutta tässä tapauksessa se oli ihan turhaa. Nimittäin kyllä se varmaan se turhautuminen Filippuksen äänestäkin on kantautunut. Hän on todennut, että A, ei ole riittävästi rahaa, ja B, vaikka olisi riittävästi rahaa, niin ei ole riittävästi leipää, jota ostaa. Mehän ollaan täällä asumattomilla seuduilla. Filippus alkaa siis laskeskella ja puntaroida omia mahdollisuuksia. Mihin hän kykenee, mihin asti hän yltää, mitä hän osaa. Ja eikö tämä aika tuttua sulle ja mullekin? Eikö me tehdä ihan samalla tavalla? Me sanotaan helposti, että ei minulla ole sellaisia lahjoja, taitoja, koulutusta. Ei minun mahdollisuudet riitä tuohon. Ei minulla ole aikaa ja keinoja. Me otamme haasteet vastaan, kuin kaikki todella olisi meidän varassamme. Ja kyllä me usein selviydytäänkin omillamme monista elämän haasteista ja ongelmista. Ja kyllä Filippuskin olisi pitaleivät hommannut 15 tai ehkä jopa 50 siinä tilanteessa. Mutta ei 5000, liika on liikaa. No, hädässä ystävä tunnetaan, niin kuin sanotaan. Andreas riensi siihen hätiin. Täällä on poika, jolla on 5 leipää ja 2 kalaa. Mutta miten ne riittää noin suurelle joukolle? Andreaksella sentään on yritystä. Hän ei vaan katselee omaa lompakkoa, vaan hän katselee ympärilleen. Hän miettii heti niitä keinoja, mitä tästä tilanteesta voidaan selvitä. Onko jollain muulla antaa tilanteen selvittämiseksi ja auttamiseksi? Mutta ei ole mahdollista osata ehtiä ja kyetä kaikkeen. Ja se on tärkeä oppi meillekin. Rinnalla, vieressä, niin työssä kuin seurakunnassakin on niitä, joilla on sellaisia apuja ja eväitä, joita minulla tai sinulla ei ole. Ja sen takia tärkeä kysymys meille onkin, että uskallammeko me pyytää ja osaammeko me vastaanottaa sitä apua, jota meidän läheisellämme olisi antaa. Mutta ongelma on yhä. Filippus laski denaareita ja Andreas laskee siellä niitä ohraleipiä ja molemmat ovat lopulta ihan yhtä neuvottomia. No meidän on helppo hymyillä näille kavereille, jotka ovat siellä sormi suussa. On helppo naureskella, sillä me tiedämme, me olemme lukeneet tämän evankeliumitekstin loppuun, mitä he elävät koko ajan. Me tiedämme jotain sellaista, mitä heille ei vielä tässä vaiheessa oltu kerrottu. Jeesushan sanoi meille siinä, että tämän hän sanoi koetellakseen Filippusta, sillä Jeesus kyllä tiesi, mitä tekisi. Me siis tiedämme Jeesuksen suunnitelman ja me tiedämme Jeesuksen ratkaisun tähän ruokkimisihmeeseen. Ja sen takia meidän on helppo naureskella Andreaksen uskon ja ymmärryksen puutteelle. Mutta jos me kerran tiedämme tämän Filippuksen ja Andreaksen kohdalla, niin minkä takia meidän on hirvettävän vaikea soveltaa sitä omalle kohdallemme? Sillä eikö juuri niin ole usein meidän kohdallamme, että me koemme tätä opetuslasten ymmärtämättömyyttä uudestaan ja uudestaan? Meidän käsissämme tuntuu olevan semmoinen mahdottomuuksien vuori. Meillä ei ole mistä ottaa ja antaa. Se on itselleni tuttu kokemus. Ja kuitenkin, jos ja kun opetuslasten kohdalla päti silloin nämä sanat, Jeesus tiesi, mitä hän aikoi tehdä, niin kuinka nämä sanat ei olisi totta sinun kohdallasi tänään? Jeesus tiesi, mitä hän aikoi tehdä. Vai onko todella se sinun huolesi, jonka pyysin miettimään siinä alussa, onko se sellainen, mihin Jeesus ei tiedä ratkaisua? Onko se niin mahdoton? Onko se vain sellainen, että Jeesuksen täytyy todeta, että en minä osaa auttaa tuossa sinun ylivoimaisessa ongelmassasi? Tiedätkö, jos sinä hymyilet näille Andreakselle ja Filippukselle Raamattua lukiessasi, niin minä vakuutan sinulle, että he nauravat nyt sinulle, sillä he tietävät jotakin, mitä sinä et juuri tällä hetkellä tiedä sen haasteen, ongelman edessä, jonka kanssa tunnet avuttomuutta. Nimittäin, mitä Jeesus sinun kohdallasi aikoo tehdä? Kuule tämä tarkasti. Jeesus tietää.
Jeesus tietää, eikä hän vain ainoastaan tiedä, vaan hän aikoo myös tehdä. Meille ei sanottu, että Jeesus tiesi, mitä Filippus aikoo tehdä, tai että Jeesus tiesi, mitä Andreas tai pieni poika siellä aikoo tehdä, vaan mitä Jeesus itse aikoo tehdä. Opetuslasten ongelma oli tässä. He tiesivät kyllä, mitä he itse aikoivat tai suunnittelivat tai pystyivät tekevänsä, mutta kun heidän voimat loppuivat aivan alkuunsa, hengellisessä elämässä ei silloin tule mitään, kun pidetään se Jeesuksen meille heittämä pallo itsellä ja hellitään sitä omissa käsissä. No mitä Filippuksen sitten olisi pitänyt vastata, kun Jeesus kysyy häneltä, että miten me ruokitaan nämä, mitä me ostetaan näille syötäväksi näille 5 000? Vaikka näin. Herra, ei minulla ole vastausta tuohon, mutta Jeesus, sinulla varmaan on. Tai Andreas, mitä hän olisi voinut sanoa? Herra, tässä on muutama leipä ja kala, mutta eivät nämä minun jakamanani riitä. Mutta Jeesus, Herrani, sinun käsissä nämä voivat tulla suureksi. Ja sen takia, kun sinä pidät sitä sinun haastettasi, huoltasi, ongelmaasi, mikä ikinä se on, käsissäni, anna se Jeesukselle takaisin. Kun Jeesus antaa sinulle tällaisen pallon, niin hän tekee sen vain yhdessä tarkoituksessa. Ei niin, että sinä pidät sen itselläsi ja lähdet juoksemaan se hätääntyneenä ympärillesi, vaan että kun otat siitä kopin, niin heitä se Jeesukselle heti takaisin. Herra, minulla ei ole muita keinoja kuin mitä sinulla on. Ja näin Jeesus ei tee meitä kiusatakseen tai lannistaakseen tai masentaakseen meitä tai heitä siellä, vai osoittaakseen, että ei teistä ole mihinkään. Tätäkään asiaa ette saanut järkättyä, ruokaa näille. Herramme haluaa opettaa ja valmistaa näitä opetuslapsia silloin koko suuren maailman ruokintaan Jumalan sanalla, siis lähetystehtävää varten. Ja miten Herra varustaa näitä muutamaa omaansa suurilla viljaetoilla tai leipävarastoilla? Ei vaan pienen pojan pienillä eväillä. Ehkä muistat tämän saman evankeliumin lopussa. Jeesus huutaa näille samoille opetuslapsille ja kysyy näiltä syötävää. Mitä opetuslapsilla silloin oli? Heillä oli tyhjät verkot. Tällä tavalla opetuslapset lähetettiin. Me miksi? Koska meidän Jumalamme on sellainen. Kun hän ryhtyy luomaan maailmaa, hän tekee sen tyhjästä. Tai kun hän haluaa tuoda taivaaseen jotakin puhdasta, ihanaa ja kaunista, niin hän etsii syntisen ja likaisen ja kurjan ja vaatettaa hänet armollaan. Miksi? Koska meidän Jumalamme vain on sellainen. Ja valmistaessaan pidot suurelle joukolle, niin hän kutsuu pääkokiksi pienen pojan ja ottaa varastoksi tämän pienen pojan pienet eväät. Ja sen takia muista aina, mikä on sinun pääomasi kristittynä tai tässä seurakuntana. Mikä on meidän mahdollisuutemme uuden rakentamiseen elämämme ongelmissa ja tilanteissa, haasteissa ja hankkeissa. Mitkä ovat ne meidän varastomme ja voimamme? Meidän pääomamme on tässä, ei mitään. Meidän varastomme on siinä, että löytyy joku pieni poika, tyttö, mies tai nainen, joka tuo pienet lahjansa, uskonsa ja uskaltaa olla pelästymättä niitä omien eväiden pienuutta. Uskaltaa olla käytettävissä. Uskaltaa tulla ja sanoa, Jeesus, sinun käsisi minä annan itseni ja tiedän, että sinulta saan kaikkeni. Totta kai Jeesus olisi voinut koko kansan ruokkia ilman poikaa ja leipiä, tehdä ruokaa vaikka kivistä. Mutta meidän kysymyksemme ei ole, että mitä sinä Jeesus voit tehdä ilman minua. Vai Jeesus, voiko nämä minunkin pienet eväät
Voiko näitä käyttää sinun työhösi? Ja sen takia on niin terveellistä rukoilla usein, että Herra, minulla ei ole. Herra, minä en tiedä, mitä tehdä. Mutta kiitos Jeesus, että sinä tiedät, mitä aiot tehdä ja sinä myös teet. Ja jos hyväksi näet, niin tee se näiden minun pienten eväideni kautta. Sillä siellä, missä omat mahdollisuudet loppuvat, siellä Jumalan mahdollisuudet alkavat. Ja siksi, vaikkei sinulla olisi mitään, vaikka sinulla olisi hyvin vähän, niin älä lähde etsimään ruokaa autiomaasta. Parasta saa siis omilla tyhjillä verkoilla, sellaisilla, jotka on laskettu Jeesuksen käsiin. Sillä yhtäkkiä muutamasta leivästä riitti 5 000. Ja se oli esikuva siitä ruokkimisihmeestä, jossa Jeesus ruokki itsellään elämän leivällä ja armollaan, ei vaan 5 000, vaan koko maailman. Miten ja milloin Jeesus toimii sen sinun elämäsi kysymyksen, haasteen tai ongelman kanssa? Sitä en valitettavasti, ystävä, tiedä, mutta sen tiedän, että kun tänään ehtoollisella saat elämän leivän, Kristuksen Jeesuksen, silloin ei mikään luotu, ei elämä, ei kuolema, ei synti eikä suru voi erottaa sinua hänen rakkaudestaan.